Valkeakosken kaupunginvaltuuston kokoukseen. Käydään läpi läsnäolijat, hallintojohtaja. Kiitos. Valtuutetut. Konkarikoski Ulla, Itkonen Marko, Paasio Olli, Slavuta Sari, Tyvi Heikki, Heinonen Reijo, Sahala Valtteri, Selkeä Antti. Tilalla varavaltuutetut Alanko Markku, Peräkäyly Anja, Notkola Juha, Nieminen Niina, Patojoki Päivi, Nieminen Teuvo, Helenius Kari, Karppila Ulla. Muut osallistujat, nuorisovaltuuston edustajat Kurikka Nuutti, Rantala Jenna-Julia, kaupunginjohtaja Usanov Minna, hallintojohtaja Laukkanen Anne, sosiaali- ja terveysjohtaja Koivisto Janita, sivistysjohtaja Valkamo Markku, tekninen johtaja Lahtisalmi Hanna-Kaisa, palvelusihteeri Mäkelä Päivi, kaupunginjohtajan sihteeri Stiina Sirpiä Rantala. Mennään pykälään 104. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Todetaan kokous laillisesti kokoon kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Mennään pykälään 105. Pöytäkirjan tarkastajat. Ehdotus valitaan 2 pöytäkirjan tarkastajaa. Ja esitetään Riikka-Leena Eerola-Nieminen ja Erja Eloranta. Käykö tämä? Pistä Riikka-Leena vaan puheenvuoro. Joo. Tänne on asiaa, että miten se niin kuin käytännössä tapahtuu, kun on ensikertalainen, niin se on viikon päästäkö, torstaina vai? Ja mä laitan siitä sitten sähköpostitse ohjeet, kuinka se tehdään. Selvä. No siinä tapauksessa se sitten onnistuu. Kiitos. Päätetään kohta. Mennään pykälään 106. Edustajien valinta kuntayhtymien toimielimiin. Valkeakosken seudun koulutus kuntayhtymän yhtymävaltuusto. Kaupunginhallituksen esitys on, suoritetaan uudelleen Valkeakosken seudun koulutuskuntayhtymän yhtymävaltuuston jäsenten ja henkilökohtaisten varajäsenten vaali 1.8.2021 alkavalle toimikaudelle. Avaan keskustelu. Mikko Nurmi. Kiitoksia puheenjohtaja. Aivan alkuun mä haluan todeta, että tämä on taas malli esimerkki siitä, että kuinka kuolleena syntynyt idea tämä laki näistä sukupuolikiintiöistä kunnallisiin toimielimiin on, että kellekään ei ole pienintäkään hyötyä tästä, mutta aiheuttaa hemmetisti haittaa, kun näitä luottamuspaikkoja jaetaan, niin kuin tämä vaan sekoilukin tässä nyt osoittaa. Meillähän alkuoletuksena oli silloin, kun näitä paikkoja jaettiin, että tämä ei koskisi valtuustoja, niin kuin se ei koskekaan kaupunkiin eikä kunnanvaltuustoon, mutta sitten tämmöistä yhtymävaltuustoa tämä sukupuolikiintiöt sitten koskee. No sitten tämä itse palautus, mikä sieltä tuli, niin tätäkään minä en kovin mairittelevillä sanoilla kehuisi. Eli tämä on pirun huonosti hoidettu, kun siellä niin kuin valittiin samaan aikaan poliittiset ryhmät, valitti hallituksen, tarkastuslautakunnan ja tämän valtuuston. Ja silloin esimerkiksi Valkeakosken perussuomalaiset oli kuuliaisia lain suhteen niin kuin aina, ja valittiin nainen tarkastuslautakuntaan ja mies valtuustoon. Eli oikeus ja kohtuus olisi ollut, että sieltä olisi palautettu sitten myöskin tämä hallitus ja tarkastuslautakunta. Olisi avattu se koko paketti ja neuvoteltu kaikki uudestaan. Mutta kun nyt tilanne on tämä, mikä se on, ja kun täällä on Heikkinen ja Korkeakoski on tarkastuslautakunnan puheenjohtajistossa, eli heidän vaihtamisensa on vaikeampaa kuin taas piskuisten perussuomalaisten kimppuun käyminen, niin osoitetaan jälleen, kuinka joustavia ja yhteistyökykyisiä Valkeakosken perussuomalaiset on, ja mä esitän Mika Parkkosen tilalle tänne yhtymävaltuustoon, niin Anne Rikassaari,
ja Pauli Korpelan tilalle varalle Mika Parkkonen. Kiitos. Pekka Järvinen. Kiitos puheenjohtaja. Minäkään en suostu meneen sukupuolileikkaukseen, niin Hannu Heikkisen varajäseneksi valittaisiin Niina Nieminen ja pois Pekka Järvi. Maria Heikkinen. Puheenjohtaja, esitän Esko Korkeakoskea ja hänen henkilökohtaisen varajäsen Olli Paasi. Saiko nämä kirjallisen? Kiitos yhteistyökyvystä. No niin, ei ole enempää puheenvuoropyyntöjä. Päätän keskustelun. Ja ehdotuksena on Alkeakosken edustajiksi, eli Hannu Heikkinen, varsinainen jäsen, ja hänen varajäsen Niina Nieminen. Esko Korkeakoski, varsinainen jäsen, ja hänen varajäsen Olli Paasio. Anne Rikassaari, varsinainen jäsen ja varajäsen Mika Parkkonen. Päätetään pykälä, valitaan nämä henkilöt. Mennään pykälään 107, luottamushenkilön vaali, tarkastuslautakunnan jäsen. Kaupunginhallituksen ehdotus on valitaan Risto Saarisen tilalle tarkastuslautakuntaan uusi jäsen ja hänelle henkilökohtainen varajäsen. Avaan keskustelun. Veera Kire. Kiitos. Jäseneksi Vesa Suhonen ja varajäseneksi Jari Sallomi. Ei enempää puheenvuoropyyntöä, päätän keskustelun ja valitaan tarkastuslautakunnan jäseneksi Risto Saarisen tilalle Vesa Suhonen ja hänen varajäseneksi Jari Salo. Päätetään pykälä. Mennään pykälään 108. Luottamushenkilön vaali keskusvaalilautakunnan varajäsen. Ehdotus myönnetään Eira Käpille ero keskusvaalilautakunnan varajäsenyydestä ja valitaan tilalle uusi varajäsen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelu. Pia Hänninen. Kiitoksia puheenjohtaja. Esitän tähän henkilöksi henkilöä nimeltä Pentti Hupanen. Ei enempää puheenvuoroja. Päätän keskustelun. Valitaan keskusvaalilautakunnan varajäseneksi Eira Käpin tilalle Pentti Hupanen. Päätetään pykälä 108. Mennään pykälään 109. Aloite Mikko Franssila, liikunta, kulttuuri ja hyvinvointietu käyttöön Valkeakoskella, kaupunginhallituksen vastaus. Ehdotus merkitään tiedoksi edellä esitetyt lausunnot ja kaupunginhallituksen päätös vastauksena valtuustoaloitteeseen. Avaan keskustelu. Sari Pullasavolainen.
Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Haluaisin tässä nyt korostaa sitä, että koronaseteli ja hyvinvointietu on kaksi täysin eri asiaa. Eli koronaseteliä, kun Valkeakosken kaupunki päätti sitten lopun kaiken myöntää, niin sehän on sitoutumisesta ja venymisestä tämän pandemian aikana. Ja hyvinvointietu on sitten ihan täysin eri asia. Mutta äärimmäisen kannatettavaa, ja se, että se on sitten 2023 vuodelta, niin sehän vaikuttaa sitten niin kustannuksiin henkilöstön osaltakin. Mutta se, että mitä tosiaan siinä täytyy sitten kuulla, kun asiaselostuksessakin oli, että on tiettyjä etuja, mitä Valkeakosken kaupungilla on jo nyt ollut, plus sitten mikä e-passi tai mikä on tämän hyvinvointiedun toteuttaja sitten, niin se, että kuinka näitä sitten myönnetään vai säilyykö tämmöinen päällekkäinen, niin siinä on sitten henkilöstö kuultava, kuka on Valkeakosken kaupunkiin sitten suhteessa, palvelussuhteessa. Kiitos. Mikko Frans. Kiitos puheenjohtaja. Vastaus on oikein hyvä ja ymmärrän varsin hyvin, että tätä ruvetaan nyt valmistelemaan ja käyttöönottoa suunnitellaan sitten vuodelle 2023, kun tässä on isoja muutoksia tulossa ja henkilöstömäärä on melkeinpä puolittumassa, niin ymmärrettävää, että tässä hitaan rauhassa valmistelee sitten vuoden päästä talousarvioyhteydessä mietitään ne tarkemmat kriteerit ja rahat. Kiitos. Kaimu Ukkonen. Kiitoksia puheenjohtaja. Kyllä tässä vaiheessa tietysti on annettava kyllä kiitos siitä, että henkilöstöön näin suhtaudutaan. Tämä on hieno asia, että tämmöinen asia siirtyy valmisteltavaksi. Ei muuta. Kiitos. Ei enää puheenvuoroja. Päätän keskustelun. Ja päätetään pykälä 109 kaupunginhallituksen lausunnolla. Mennään pykälään 110. Valtuustoaloite Lehtinen Vilho matonpesupaikka Leppälän alueelle. Kaupunginhallituksen vastaus. Ehdotus merkitään tiedoksi edellä esitetty teknisen lautakunnan lausunto sekä kaupunginhallituksen päätös vastauksena valtuustoaloitteeseen. Ja avaan keskustelun. On tullut kirjallinen puheenvuoropyyntö. Hannu Uusikartano ensimmäisenä. Kyllä. Okei, kiitos. No niin. Minä vanha bumerangin laukkaan tuonne eteen. On paljon mukavampi keskustella tai puhua, kun ei tarvitse kelloa vilkuilla. Voi ottaa ihan kuulisti ja vaikka chillailla välillä. No niin, mä sen takia otin puheenvuoron, että me ollaan siinä oltu jossain määrin mukana ja minä pidän sitä paljon laajempana asiana kuin 17 000 € tai yksi matonpesupaikka. Otsikkoasia on valmistelussa. Tekninen keskus teki mielestäni hyvää ja perusteellista työtä. Hanketta punnittiin tarpeellisuuden ja kustannusten mukaan. Ja ratkaisu, mikä meiltä tuli, oli kokonaisharkintaan perustuva. Tässä yhteydessä voitaneen kysyä, mikä on rakennuksen ja sen tontin mahdollinen tuleva käyttö ja miten mahdollinen matonpesupaikka, yleinen matonpesupaikka siis, soveltuu siihen. No, tämä on kyllä se yleisempi osa, minkä tähden mä tulin tänne ylipäänsä. Ennen kahta sanaa siitä, että kaupungin taloustilanne edellyttää parempaa kustannustietoisuutta kaikkialla, tietenkin suurissa asioissa vielä enemmän kuin pienissä, mutta pienistä puroista kertyy mahtavia rahavirtoja. Markassa on miljoonan alku, opetti jo äitini. Myös kulukuri on enemmän kuin perusteltua. Aiemmin saatu antelias koronatuki ei enää lämmitä, vaan pahaa pelkään, että meillä on kylmä taloustalvi tulossa, ehkä useampia. Esimerkkinä tästä tilanteesta niin mä otan esiin, mitä viime viikolla teknisen lautakunnan kokouksessa käsiteltiin, eli ruoka- ja siivouspalvelun lisämäärärahan tarvetta, joka on yhteensä 1,1 miljoonaa euroa.
Lisärahan tarvetta oli kaikilla eri sektoreilla, sijaismäärärahoissa, elintarvikemäärärahoissa, siivous- ja puhdistusaineissa ja lisäksi terveyskeskussairaalan vajaakäyttö käytöstä johtuen jäi paljon aterioita tekemättä, jotka oli budjetoitu. Syynä tietenkin on lähes yksinomaan koronavirus tai COVID-19-pandemia, miten vaan. Mutta ei hätää. Julkisuudessa on puhuttu valtion koronatuesta ja on puhuttu myöskin, että lisäkulut korvattaisiin täysimääräisesti. Mutta kulut ovat todellisia ja täysimääräisiä. Korvausten täysimääräisyys sen sijaan vielä jää nähtäväksi. Kun tämä ruoka- ja siivouspalvelun budjettoimattomat menot, ja niihin lisätään vielä, että yhdyskuntatekniikasta tuli noin runsaan puolen miljoonan lisätarve, ja siihenkin on hyvä syy. Viime talvi oli erittäin vaikea, ja sitten kun talvi on vaikea, niin siitä syntyy teihin myöskin vaurioita, eli vielä kesälläkin on tarvittu rahaa. Ja tähän vielä päälle se, että Valkeakosken Energia oli laskuttanut vanhan vesilaitoksen sähköt ihan normaalisti, mutta oli runsaan puolentoista vuoden ajalta unohtanut laskuttaa uuden laitoksen sähköt. Kaikkihan on maksettava, eikös? Juu, ei siinä mitään, mutta sieltä kerralla humpsahti tämmöinen 330,000 lasku. Eli näiden esittäminen seikkojen valossa minä toivon, että ainakin osa teistä ymmärtäisi paremmin teknisen keskuksen ja lautakunnan nihkeähkön suhtautumisen pieniinkin, ei niin ehdottoman välttämättömiin menolisäyksiin. On myös huomattava, että jokainen päätös millä tahansa tasolla muodostaa tietynlaisen ennakkotapauksen. Eikä tässä vielä kaikki. Jos nyt oikein synkistellään, olen mielelläni väärässä, se aika näyttää. Mutta lähiajan talousnäkymät eivät ole ollenkaan hyvät. Eli nykymuotitermillä ilmeistunut vähintäänkin sumeat. Tämä menossa oleva nousukausi, se ei tule olemaan 7 lihavaa vuotta. Se on nyt jo ehkä hiipumassa, jää lyhyemmäksi ja matalammaksi kuin toivottu. USA:ssa inflaatio on sitä luokkaa, että siellä nostetaan korkoja jossain vaiheessa, kun siellä nostetaan korkoja, niin se nousee täälläkin. Soten talousvaikutuksista, niin kuin tuossa puhuttiin, niin on pikkasen ero, jos säästetään 3 miljardia tai kulut lisääntyy 6 miljardia. Eli siinäkin pitää olla pikkasen varovainen. Sitten yksi asia, meidän boomereiden pommit on vielä pikkasen laukeamatta, ainakin tämä vanhuuden hoivan tarpeen kasvava tarve, mutta kyllä ne sieltä laukeaa. Eli näistä seikoista johtuen minusta olisi viisasta suhtautua erittäin kriittisesti kaikkiin ei-välttämättömiin menolisäyksiin, niin suuriin kuin pieniinkin, keskittyä lakisääteisten tehtävien hoitamiseen mahdollisimman hyvin. Ja jos mä olisin väärässä, eli siltä varalta, jos rahaa alkaisi kertyä kaupungin kassaan ihan haitaksi asti, niin maksettaisiin vaikka sitten velkaa pois, jos muuta ratkaisua ongelmaa ei keksittäisi. Kiitos kuuntelemisesta. Eli mä sanon vielä lopuksi, että kai se sitten on niin, että se matonpesupaikka jossain vaiheessa laitetaan sinne, mutta sille ei ole välitöntä kiirettä, talvihan tästä on tulossa. Ja sitten pitäisi minun mielestäni, tai meidän mielestä pitäisi saada kaikkein parhaiten talousarvioon varat siihen. Ennen aiheelliseksi ruvetaan jakamaan jakamattomia ennen kuin niitä on edes myönnetty. Kiitos. Teuvo Nieminen. Ja arvoisa puheenjohtaja, totean ensin tässä, että tämä on yhdenlainen farssi, jos kuitenkin ajatellaan sitä, että kaupunki on aina kokonaisuus ja tässä vähän katsellaan, että jos jostakin jotakin vähän loppuu, niin katsellaan voidaanko jollakin lailla korvata. Surullista tässä koko farssissa on kyllä ollut se, että teknisessä lautakunnassa jopa niin sanottuja Sääksmäen ääntä käyttävät vastustivat vanhalle Sääksmäen alueelle tulevaa hanketta.
Minusta tämä aloite oli hyvä, se oli kannatettava, ja siihen sitten jo kaupunginhallituskin puuttui tosin kyseenalaisesti, oliko heillä siihen edes oikeutta puuttua hallintosäännön mukaisesti. Tämä on kaiken kaikkiaan sellainen asia, tämä leikittely tällä meidän hallintosäännöllä, että kyllä siihen uudet työryhmät, joka uutta hallintosääntöä valmistelee, niin niiden on kyllä nyt tarkkaan pohdittava, että jos kerran valtuustoaloite voidaan kuntalain mukaan ja meidän valtuuston työjärjestyksen mukaan tehdä, niin kyllä se pitäisi loppuun saakka käsitellä valtuustossa. Tällä kertaahan me emme voi vaikuttaa valtuustossa tähän aloitteeseen millään lailla muuta kuin palata asian talousarvion käsittelyssä ja esittää siihen määrärahan laittamista ensi vuodelle. Siinä mielessä tämä olisi ollut kyllä erittäin tärkeää, että myös leppäläläisiä olisi muisteltu tässä. Tämä on tietyn tyyppinen kädenojennus, kaupunki on kokonaisuus ja ei meidän pidä nyt lähteä siihen, että me jätetään joku osa sitten vähemmälle. Heillä on siellä paikka ollut ja laituri oli äärimmäisen huono. Se oli oikein, että se otettiin pois käytöstä. Siinä on mahdollisuudet, siinä on viemärit ja vedet, kaikki puhtaat ja likaiset vieressä. Sieltä olisi ollut mahdollisuus tehdä tämmöinen maanpäällinen paikka. Ei tältä kohdilta se rahakysymys ole sellainen. Yhtä hyvin voisi sanoa, että jos katsotaan, että kaikista säästetään, jätetään se poliittisten puolueiden piilotuki pois sieltä kaupungilta ja pannaan se tänne, niin tulee paljon hyödyllisempään käyttöön. Repliikki, Pekka Järvinen. Kiitos puheenjohtaja. Kaupunginhallituksen esitys oli, että valtuustoaloite hyväksytään, ei muuta. Mikko Nurma. Kiitoksia puheenjohtaja. Kyllä minunkin mielestäni tämä matonpesupaikka Leppäläinen on ihan kannatettava hanke ja pienen pieni osoitus siitä, että Valkeakoski kehittää muutakin kuin ainoastaan pohjoista ydinkeskustaa ja sitten Lintulaa. Jos meillä on varaa miljoonalla tasata kenttää keskustaa, niin meillä on varaa tähänkin, mikä on vähintään 60 kertaa järkevämpi ja sen saman 60 kertaa halvempi hanke. Tällaisia pieniä vastaantuloja kaivataan myös syrjäkulmille ja aina parempi, jos mukaan saadaan aktivoitua kyläläiset, vertaan esimerkiksi ritvalalaisten suunnattomaan talakooponnistukseen nuorisoseurantalon remontin suhteen, jossa kunta tuli sitten vastaan ilmalämpöpumpulla. Leppälä on monien mahdollisuuksien paikka lähivirkistykselle. Sieluni silmi jo näen, kuinka lapset isän kanssa onkin ja uira poloskii sillä aikaa, kun äiti pesasee parit matonpätkät. Päälle ehkä paistetaan makkarat uudessa rillikatoksessa. Leppälän saavutettavuus on loistava. Pyörätie tulee jo kaupungista. On helppo kehityskohde paljon puhuttuun lähivirkistykseen. Ja niin kuin Teuvo Nieminen totesi, niin tämä on puhtaasti talousarvioasiaa, eli 15. marraskuuta tarvittava määräraha talousarvioon ja keväällä pesupaikka pystyyn. Ei tässä sen kummemmasta ole kysymys. Kiitoksia. Ei enempää puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun. Merkitään pykälän 110 esitys päätökseksi. Päätetään pykälä. Siirrytään pykälään 111. Valtuustoaloite Teuvo Nieminen, Eteläinen yhtenäiskoulu ja kaupunginhallituksen vastaus. Ehdotus merkitään tiedoksi edelle esitetty teknisen lautakunnan lausunto sekä kaupunginhallituksen päätös vastauksena valtuustoaloitteeseen. Ja avaan keskustelun. Teuvo Nieminen. Arvoisa puheenjohtaja, täällä puhutaan jostakin matonpesupaikkojen kustannuksista, jossa heitetään muutamia kymppitonneja sinne tänne. Tässä puhutaan miljoonista, ja jos tämä malli, jota tässä on aloitteentekijät tuoneet esille, vietäisiin eteenpäin, niin säästöt olisivat varovaisillakin arvioilla noin 15 miljoonaa. Tämä malli, mitä nyt väkisin on jossakin kabinetissa sovittu, että se naakka ajetaan alas ja päntetään kaikki tuohon kylän vilkkaammalle liikennepaikalle pienelle Sorrilan tontille, niin osoittaa kyllä sitä, että valitettavasti voin sanoa, että nyt ihan kaikkia ei ole, kaikki mukit ei ollut oikealla hyllyllä, kun tätä on pohdittu alun perin. Meillähän ei ole vieläkään rakentamispäätöstä tästä hankkeesta, en ainakaan ole semmoista havainnut. Kaikki on valmistelua ja suunnittelua, ja tämän tyyppisessä toiminnassa voidaan kyllä vähän ruoria kääntää toiseen suuntaan, että tämä kunnan talous pysyisi niin kuin hyppysissä.
Arviot tällä hetkellä eräiden laskelmien mukaan viittaavat noin 30 miljoonan investointipakettiin, jos se tehdään tällä mallilla, että Naakan koulu jäisi paikalleen, Sorrilaan tehtäisiin ne välttämättömät kuviot pientä uudisrakentamista ja niin poispäin. Voitaisiin kokonaiskustannuksista puhua ehkä 15 millin potista. Että tällä tavalla me voimme nyt vertailla näitä, onko muutaman kymppitonnin kiukuttelupaikka vai puhutaanko 15 millin asiasta ja sille taputetaan ja hurrataan. Repliikki Pekka Järvinen. Niin, kiitos puheenjohtaja. Tuolla on pari viranhaltijaa tuolla lehterillä, eli sivistysjohtaja ja teknisen keskuksen johtaja. Ne voisivat näitä numeroita vähän nyt kertoa, että mitkä ne todelliset oikeat luvut. Puheenvuoropyyntö Sari Pullasavalainen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tästä nyt tehtiin viime valtuustokaudella se demokraattinen päätös, että Sorrilan yhtenäiskoulu tulee siihen Sorrilan tontille ja kuinka sitten näitä luokkahuoneita on siellä uudessa vapaa-aikakeskustelussa. Jokainen meistä voi jossitella ja esittää pyyntöjä ja toiveita. Voisin minäkin jossitella, että se Sorrilan yhtenäiskoulu optimaalisin paikka olisi ollut siinä Naakan koulun kohdalla syystä kumman jostain että. Mutta nämä on semmoisia asioita, niin nyt meillä on suuntaa eteenpäin ja pyritään niin kuin poliittisena luottamushenkilöinä tähän niin kuin puhaltaa yhteen hiileen, plus antaa sitten meidän viranhaltijoille sitä tukea tässä valtaisessa ja ryhmässä, ketkä tätä suunnittelee, että saadaan tämä niin kuin toteutumaan edes sillä aikavälillä, mitä päätimme silloin. Koska tämä on äärimmäisen tärkeää, että me saadaan meidän lapsille mahdollisimman pian terveelliset ja hyvät oppimisympäristöt, myös tänne eteläpuolelle. Repliikki Teuvo Nieminen. Niin puheenjohtaja toteaa tässä kyllä Sarille, että poliittinenkin päätös voidaan muuttaa, kun voidaan selvästi nähdä, että se on ollut hankala ja taloudellisesti kallis. Oliko Lehterillä jotain kommentoita? Anna-Kaisa Lahtisa. No niin, ihan lyhyesti, lukuja on siinä valmistelussa kyllä varmaan riittävästi, mutta ihan kommenttina niin kuin esimerkiksi nyt Naakan koulun, että siihen tehtäisiin nyt sitten ne tilat, niin semmoiseen matalarunkoiseen vanhaan rakennukseen, niin nykyteknisten järjestelmien vieminen on niin kuin niin, ei voi sanoa mahdoton yhtälö, mutta siihen ei niin kuin saataisi toiminnallisesti millään tavalla järkevää ratkaisua. Eli jos siitä ruvettaisiin nyt niin kuin hakemaan jotain säästöjä investoinnissa, niin se lopputulos olisi kyllä luokattoman huono. Enkä tiedä, tulisiko se lopulta kuitenkaan sen halvemmaksi. Ja lisäksi sitten ne jatkuvat käyttökustannukset tulevaisuudessa olisi niin kuin sekä kiinteistöpuolella että opetuksen puolella paljon suuremmat sen sijaan, että me saadaan yksi moderni yksikkö, emme pedagogisiin asioihin, mutta nehän on tässä ollut myös vahvasti taustalla, kun tätä aikanaan on valittu. Siinä nyt ehkä lyhyet kommentit. Kai Muukkonen. Kiitoksia puheenjohtaja. Ja osa valtuutetuista muistaa, että näissä peruskorjauksissa on pikkusen sitten vähän ongelmaa. Tässä aika hyvin olen tutustunut aikanaan tähän Roukon kouluun, joka sitten ensin saneerattiin ja sitten vähän toistakymmentä vuotta meni, niin pistettiin matalaksi, että niissä on sitten, voi olla suuria ongelmia edessä. Ja tässähän tehdään 50 vuodelle ratkaisu, niin sitten pitää kyllä huomioida. Ei muuta, kiitos. Ei enempää puheenvuoropyyntöä, päätän keskustelun. Kaupunginhallituksen esitys tulee pykälään 111 päätökseksi. Mennään pykälään 112, valtuustoaloite, Nieminen Teuvo, roska-astiat, kaupunginhallituksen vastaus. Merkitään tiedoksi edellä esitetty teknisen lautakunnan lausuntoja sekä kaupunginhallituksen päätös vastauksena valtuustoaloitteeseen. Avaan keskustelu. Teuvo Nieminen. Puheenjohtaja, lähtökohtahan tälle oli, niin kuin te kaikki silloin tiesitte, kun tämä luettiin tämä aloite, missä kunnossa toi keskusta oli. Roskikset oli täynnä myös viikonloppuisin, ne oli jo varmuuden vuoksi torstaina täynnä, että saatiin sitten viikonloppuna heittää kaikki muut maahan ja linnut levitteli loput. Ja kun tuo keskusta-alue kuitenkin on se kaupungin ykköskäyntikortti,
että se pidettäisiin siistinä. Ja tämän jälkeen hän on siellä myöskin toimenpiteitä tehty, että siinä on että myöskin siellä on viikonloppuna siivoitu ja puhutaan, että se on mennyt eteenpäin. Edelleen on sitä mieltä, että ne roskikset siellä ovat vääränmallisia. Hannu Uusikartana. Kiitos, herra puheenjohtaja. Sen verran en malta olla sanomatta, kun tässä aloitteessa toivottiin kannellisia, läpällisiä roska-astioita, niin mä olin kattovinani jostain televisiosta, että Kakadu avasi näppärästi sen kannen, niin jos Kakadu semmoisen oppii, niin kyllä Suomen varis, joka on erittäin älykäs lintu, niin oppii sen hetkessä ja opettaa jälkipolville. Kiitos. Kiitos tästä keskustelusta. Päätän keskustelun, ei enempää puheenvuoropyyntöjä. Kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 112 päätökseksi. Mennään pykälään 113. Valtuustoaloite Heinonen Reijo. Kotihoitoon fysioterapeutin vakanssi. Kaupunginhallituksen vastaus. Merkitään tiedoksi edelleen esitetty sosiaali- ja terveyslautakunnan lausunto sekä kaupunginhallituksen päätös vastauksena valtuustoaloitteeseen. Avaan keskustelun. Teuvo Nieminen. Puheenjohtaja, vastausaloitteen allekirjoittajalle antoi kyllä vain vähän uutta tietoa. Enemmänkin selityksen makua kyllä ilmassa oli. Aloitehan tehtiin 14.6.2021. Ja jos sitä vähän yhteenvetoa voisi todeta, että syyskuun aikana fysioterapeutin ryhmä on siellä suunnittelemassa jotakin, on kehitetty ja kehitteillä kotiuttamistiimi ja kuntoutuspalveluissa on meneillään tehostetun kotikuntoutuksen mallin suunnittelua. Yksittäisen, täällä todetaan myöskin, että yksittäisen asiantuntijavakanssin perustaminen juuri kotihoidon kustannuspaikalle ei ole ajankohtainen. No, tämähän olisi voinut sijoittaa sinne lautakunnan 30 uuden vakanssin listaan, niin ei olisi ollut yksittäinen. Samanaikaisesti voi sanoa, että yksittäisen lääkärivakanssin perustaminen seuraavassa pykälässä on kumminkin ajankohtainen, mutta tämä fysioterapeutti ei olisi. Aloitteen perusideana oli vapauttaa kotihoidon työntekijä sellaisesta työstä, johon häntä ei ole kunnolla koulutettu. Fysioterapeutti vastaisi kotona asuvien asukkaiden kuntoutuksesta, niin kuin tässä vastineessakin on todettu, ja sitä tällä haettiin takaa. Sari Pulla-Savolainen. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Tässä oli mainittu se kotiutustiimi. Kotiutustiimihän on aloittanut tänä vuonna, teuvo 2021. Eli talousarviokirjassa ensi vuodelle sosiaali- ja terveyslautakunta nimenomaan toteaa, että kotikuntoutusta kehittäminen jatkuu. Ja siellä on maininta, tämä on vähän erinäistä tämä kuntoutuspalvelut, että se ei ole ainoastaan fysioterapeutti, kuka hoitaa sitä, että kuten tässä aloitteeseen vastattiinkin, niin siinä on ihan selkeästi se, että hoitajilla on myös siellä kotihoidossa tämä kuntouttava työote, ja se on ollut koko sairaanhoitajan urani, mikä on lähes 30 vuotta kestänyt, että tämä ei ole niin kuin mikään uusi asia. Ja sitten jos me ajatellaan, että meillä on 250 kotihoidon asiakasta, niin yksi fysioterapeutti ei pystyisi vastaamaan, jos meillä ei olisi mitään näitä palveluita, mitä tällä hetkellä Valkeakoskella on. Että se on ihan selkeä asia. Tokihan se on, että jos me tarvitaan sitten sinne kotihoitoon asiakkaalle esimerkiksi apuvälineitä, niin aina on silloin fysioterapeutti siinä mukana tai kuntoutusohjaaja. Tämä on kyllä äärimmäisen hyvin organisoitu täällä. Ja tietenkin, jos tapahtuu semmoisia, että on yksittäisiä niin kuin notkahduksia tai tuntuu tai kokee subjektiivisesti asiakas tai omaiset, näin, niin kannattaa aina olla yhteydessä kuntoutuspalveluihin ja Mäkisen Saijaan siellä palvelupäällikköä. Kaupungin nettisivuiltakin löytyy ne yhteystiedot sitten. Kiitos. Enempää puheenvuoropyyntöä. Päätän keskustelun. Anteeksi, on vielä puheenvuoro, mutta ei päätetäkään. Siellä mikrofoni, joo. Joo, on, elikkä nyt. Ja sitten se, mikä tässä myöskin täytyy huomioida, että siellähän on kotihoidon niin tiimikokouksissa viikoittain fysioterapeutti mukana.
Eli häntäkin pystyy siellä sitten konsultoimaan. Ja nyt on menossa nämä PIR-sote-hankkeet, missä mennään nimenomaan niitä hyvinvointialueen malleja kehitetään, eli koitetaan saada yhtenevät mallit hyvinvointialueelle. Ja ne on juuri niitä, mitä siellä nyt sitten on ensi vuodellekin se kuntouttava toiminta ja kotihoito, mitä siellä kehitellään. Eli se, että kyllä tässä niin kuin mennään nyt koko aika kohti sitä hyvinvointialuetta, missä meillä on yhtenäiset palvelut ja samalla tapaa toteutettu koko Pirkanmaalla. No, ei enempää puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun. Kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 113 päätökseksi. Mennään pykälään 114. Terveyskeskuslääkärin viran perustaminen 1.12.2021 lukien. Kaupunginhallituksen ehdotus. Kaupunginhallitus päättää esittää kaupunginvaltuustolle, että valtuusto päättäisi perustaa terveyskeskuslääkärin vakanssin seuraavasti ja alla perustelut. Avaan keskustelu. Mikko Franssi. Kiitos puheenjohtaja. Tuossa meidän edeltävän iltakoulun aikana oli puhetta tästä palvelulupauksesta ja meillä on Valkeakoskella palvelulupaus lääkärin vastaanotolle pääsemisestä ja tuossa elokuussa rupesi tulee jo viesti, että sinne ei käytännössä aikoja ole enää tarjolla ja niin kuin tässä esittelytekstissä lukee, että se käytännössä se T3-aika oli 42 eli ei pystytä antamaan aikoja ollenkaan ja tämä asia sitten käsiteltiin suoraan kaupunginhallituksessa ja pohdittiin näitä eri vaihtoehtoja, miten jonon purkuun lähdetään. Oli näitä palveluseteliä, ostopalveluvaihtoehtoja kartoitettu ja sitten tämä uuden lääkäriviran perustaminen toimimaan ikään kuin sisäisenä sijaisena paikkaamaan näitä poissaoloja muilta lääkäreiltä ja sitä kautta sitten helpotetaan rekrytointia, koska näihin lyhyisiin sijaisuuksiin on ollut vaikeampi löytää lääkäreitä, niin näillä keinoilla pyritään sitten vaikuttamaan siihen jonotilanteeseen. Kiitos. Kai Muukkonen. Kiitoksia puheenjohtaja. Tässä taas on yksi esimerkki, mitä tarkoittaa sitä, että meillä palvelutarve lisääntyy tulevaisuudessa. Näinhän tämä meni. Ei muuta. Kiitos. Pia Hännin. Kiitos puheenjohtaja. Tarvii tosiaan kiittää tämän asian nopeasta esiintuonnista valmistelusta, niin siellä johtava ylilääkäri Riikka Luoto toi tämän meille tiedoksi ja lautakunnan puheenjohtaja kanssa voimallisesti kyllä kävi asiaan kiinni, että päästiin asiassa näin nopeasti eteenpäin. Kiitos siitä. Sari Pullasavolainen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, haluan tässä myös sitten korostaa, kun varmaan seuraavassa puheenvuorossa tämä kustannuskehitys sitten nousee, mihin aikaisemmin jo viitattiin, niin ostopalveluistahan tämä sitten katetaan myös näitä kuluja tässä varaterveyskeskus lääkärin vakanssissa, että nämä on kyllä tarkkaan mietitty nämä asiat myöskin sen niin kuin valkeakoskelaisten, että saadaan kiireetöntä hoitoa plus sitten näihin terveystarkastuksiin ykkös-viitosluokalla pystytään vastaamaan, mutta täytyy kyllä sanoa, että oli hienoa, että tämä toteutui näin ja kuten Hännisen Pia tuossa totesi, niin tahdon kanssa kiittää Riikka Luotoa tästä, että hienosti saita nopeasti käsittely. Kiitos. Teuvo Nieminen. Niin puheenjohtaja, tuolla terveydenhoitopuolella ainakin TAUSissa tämä SISSit, eli sisäiset sijaiset toimintajärjestelmä pelaa hyvin hoitajapuolella. Ja siinä mielessä tämä on ihan hyvä, että tämmöistä koitetaan myöskin täällä lääkäripuolella. Se, että jos lehtitietoihin on uskomista, niin on annettu ainakin sellainen kuva, että meillä kaikki lääkärin vakanssit ei ole täytettynä. Niin tämä tietysti sitten pikkusen iskee takaisinpäin, jos näin on, että millä keinoilla sitten saadaan lääkärin vakanssit täytettyä ja myöskin tähän sitten hommattua sellainen lääkäri, joka sitoutuu työhönsä ja ennen kaikkea toisi sen reppunsa koskiin ja muuttaisi myös tämän. Sieltä lehtereitä, Janita.
No niin, kyllä lääkärivakanssit sinänsä on täytettyjä, mutta tässä on juuri niitä, että kun on sitten erinäisiä poissaoloja, mikä tekee sen, että meillä on ollut sitä vajetta tänä vuonnakin. Riikka oli laskenut, että 1,1 lääkäriä, että sen verran sitä vajetta, mikä tekee sitä hoitojonoa sitten. Mutta tämä toivottavasti nyt sitten tuo siihen ratkaisua. Jotain minun piti tähän vielä sanoa, mistä oli kommenttia, mutta se taisi mennä mulla ohi juurikin. Minna Uusano. Kiitos puheenjohtaja. Joo, siis jos mä oikein ymmärsin, niin nämä niin sanotut täyttämättömät vakanssit, eli ne on juurikin tällaisia, mitkä on perhevapaiden vuoksi pois tai erikoistumassa tai jostain muusta syystä, että se vakanssi on kyllä täytetty, mutta henkilö ei ole siinä töissä, niin on vaikea saada tällaisiin määräaikaisuuksiin niitä paikkauksia ja siksi tämä vakituinen vakanssi. Ei enempää puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun. Kaupunginhallituksen ehdotus tulee pykälän 114 päätökseksi. Tämä on varsinaisen koko asiallista käsitelty ja meillä on täällä aloitteita ja kysymys. Otetaan valtuustokysymys ensimmäisenä ja sen tuli esittää Sari Ilovu. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja yleisölehtereillä ja siellä kotikatsomossa. Valtuustokysymys kaupunginhallituksen edustuslautakunnissa. Kuntalain 39. pykälässä on määritelty kunnanhallituksen tehtävät ja siellä kohdassa 9 määritetään yhdeksi tehtäväksi vastata kunnan toiminnan yhteensovittamisesta. Valkeakosken kaupunginhallitus on 5.9.2016 hyväksynyt asiakirjan Valkeakosken kaupunginhallituksen työskentelyn pelisäännöt. Tämä asiakirja löytyy Valkeakosken kaupungin TV-portaalista kohdasta sääntökirjat. Tässä kyseisessä asiakirjassa kohdassa 5 lukee näin. Hallituksen yhteistyötoimielinten kanssa, hallitus ja lautakunnat. Kaupunginhallituksen edustajalla on hallintosäännön perusteella läsnäolo ja puheoikeus toimielimen kokouksissa. Päätöksentekoon kuitenkin osallistuvat vain toimielimen jäsenet. Hallituksen edustajan tehtävänä on edistää toimielimen ja kaupunginhallituksen yhteistoimintaa, arvioida laillisuuden sekä kaupungin strategian ja taloudenhoidon näkökulmasta toimielinten päätösten sisältöä, tuoda kokoustyöskentelyssä esiin havaitsemansa poikkeamat päätösesitysten osalta sekä raportoida päätöksenteossa havaitsemistaan poikkeamista kaupunginhallituksen puheenjohtajalle ja kaupunginjohtajalle mahdollisen otto-oikeuden käyttämiseksi. Ja saattaa toimielimelle kaupunginhallituksen näkemyksen käsiteltävästä asiassa, mikäli kaupunginhallitus on ottanut asiassa kantaa. Kaupunginhallitus lopetti äänestyspäätöksellä tänä syksynä kaupunginhallituksen jäsenten läsnäolon lautakunnissa. Silläpä me allekirjoittaneet kysymme, kuinka kaupunginhallitus jatkossa pystyy toteuttamaan sille kuntalaissa tämän osalta määrätyt tehtävät sekä noudattamaan 5.9.2016 itse hyväksymiään pelisääntöjä. Ja päiväys tänään ja allekirjoituksina riittävä määrä. Sitten valtuustoaloitteita ja aloitteet aloittaa Olli Plumster. Lasten leikkipaikkaruokailu kesäaikana. Koululaisille ei ole kesäloma-aikaan tarjolla kouluruokailua ja tällöin voi lapsen riittävä ravitsemus jäädä toteutumatta. Perheissä ruokalaskun suurentuminen voi tuntua selvästi kukkarossa, etenkin suurempien lapsiperheiden kohdalla. Toisaalta myös perheitä, joissa talous on kunnossa, mutta lapsen riittävä ravitsemus syystä tai toisesta ei siitä huolimatta toteudu.
Syitä on monia, mutta lapsi ei niihin syyllinen ole. Nämä ovat asioita, jotka näkyvät myös lastensuojelussa, ja kesäaika on vilkasta lastensuojeluilmoitustenkin näkökulmasta myös Valkeakoskella. Leikkipuistojen kesäruokailu helpottaisi perheiden arkea, kun lapsia ja perheitä kokoontuu puistoon yhteisen tekemisen äärelle, myös sosiaaliset kontaktit lisääntyvät. Hektistä pikkulapsiarkea elävälle vanhemmalle muiden vertaisten tuki voi olla ensiarvoisen tärkeää ja tuoda tarvittavan hengähdystaulun perusarkeen. Monelle perheelle ja lapselle tämä olisi hyvä tapa luoda kontakteja, mutta monelle lapselle se saattaisi olla myös tapa saada edes yksi lämmin ateria päivässä, myös kesäloma-aikana. Leikkipaikkaruokailu on hyvä keino tukea sekä fyysistä että henkisistä jaksamista niin lapsille kuin lasten vanhemmillekin. Helsingissä ruokailu on järjestetty jo vuodesta 1942 lähtien. Valkeakoski voisi toimia tässä esimerkkinä pienempänä paikkakuntana koko Suomelle. Tämä toisi myös Valkeakoskelle mainetta lapsi- ja perheystävällisenä kaupunkina. Me allekirjoittaneet ehdotamme Valkeakoskelle järjettävästi kesälle 2022 neljän viikon kokeilujaksoa koskien alle 18-vuotiaiden lasten ja nuorten ilmaista niin kutsuttua leikkipaikkaruokailua. Kokeilujakson jälkeen voitaisiin kartoittaa, onko toiminnalle kysyntää jatkossa koulujen kesäloma-ajaksi kokonaisuudessaan. Asian toteuttamiseen ja suunnitteluun olisi tärkeää saada mukaan mahdollisimman paljon myös yhdistyksiä ja muita vapaaehtoistoimijoita. Ruokailu voitaisiin toteuttaa arkipäivisin esim. Yhdellä keskeisellä paikalla eteläpäässä ja yhdellä keskeisellä paikalla pohjoispäässä. Kiitos. Avaan lähetekeskustelun. Ei keskustelua. Valtuustoaloite Anna Wäckström. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja yleisö. Valtuustoaloite Sointulan uimapaikan uimarannan kunnostaminen. Sointulan asukkaat ry on aktiivisesti hoitanut Sointulan uimapaikan kuntoa, mutta tällä hetkellä uimapaikan ranta on käytettävyydeltään huonossa kunnossa, eikä sovellu esimerkiksi pienten lasten käyttöön. Muun muassa rannan puuston ja uimapaikan pohjan takia alue on epäsiisti ja lapsiperheet ovat käyttäneetkin venerantaa uimapaikkanaan. Uimapaikalle on Sointulassa tarvetta ja sen viihtyisyys ja turvallisuus eivät voi olla ainoastaan asukasyhdistyksen harteilla. Uimapaikan käytettävyyden ja toimintamahdollisuuksien lisäämiseksi ranta-alue tulisi siistiä, lenkkisiltä uusia ja kartoittaa mahdollisuus nuotiopaikasta uimapaikan läheisyyteen. Puuston karsimisesta saadut puut voitaisiin kokeiluluontoisesti hyödyntää nuotiopaikan polttopuina. Me allekirjoittaneet valtuutetut esitämme, että Valkeakosken kaupunki kunnostaa Sointulan uimapaikan uimarannan ja kartoittaa mahdollisuudet nuotiopaikalle. Ja riittävä määrä allekirjoituksia. Avaan lähetekeskustelun. Pekka Järvinen. Kiitos puheenjohtaja. Tämä voi liittää siihen samaan aloitteeseen, mikä tehtiin Sointulan venerannasta, koska ne kaikki oikeastaan niin kuin liittyy siihen samaan tavalla tai toisella sitten, kun teknisellä keskuksella on aikaa lähteä valmistelemaan niitä asioita. Se tehtiin syyskuussa muistaakseni, tein sen aloitteen. Ja tämä on erittäin hyvä, mutta mä olen joistakin asioista vähän, että on Annan kanssa pikkusen eri mieltä, koska kuljen sitä ihan päivittäin vieläkin niin kuin veneellä. Ja tunnen sen paikan kyllä erittäin hyvin. Ja tiedän, missä se sijaitsee ja kuinka siinä on. Ja siinähän on ihan mitä mahtavin hiekkapohja ensinnäkin siinä alueella, sen laiturin vieressä. Ja jos siinä nyt vähän ruohoa rannassa, niin se kyllä kuluu siitä pois, jos siinä uidaan. Mutta ja kyllä siinä aika paljon uijia viime kesänäkin näkyy olevan. Mutta nyt ei tietystikään ole enää, kun laituri on nostettu ylös vähän aikaan ollut. Mutta kun tämä kaikki liittyy siihen samaan, mikä on siellä Sointulan rannassa niin kuin jäänyt vähän keskentekoiseksi tässä vuosien mittaan. Siellä oikeastaan on aika paljonkin niin kuin semmoista mietittävää, pohdittavaa. Ja mä uskon, että meillä kuitenkin kaikesta huolimatta, vaikka tuo Hannu Manastossa, että kaikki rahat on loppu ja mistään ei saada uutta, niin löydetään joku innokas suunnittelija kuitenkin sinne, joka niin kuin miettii ja pohtii sen alueen käytöt ja mahdollisuudet ja kaikki, mikä siihen liittyy, siihen kulkemiseen ja siellä olemiseen. Erittäin hyvä aloite ja kannatettava. Päätän keskustelun. Valtuustoaloite Riikka-Leena Eerola-Nieminen.
Kiitos arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuustokollegat sekä yleisö niin lehtereillä kuin ruutujen ääressä. Kyseessä on aloite koululaisten aamu- ja iltapäivätoiminnan laajentamisesta koskemaan kaikkia ykkös-kakkosluokkalaisia kunnassamme. Ja tässä aloitteen ulkopuolelta haluan tehdä selväksi tai tiettäväksi sen, että vaikka tässä aloitteessa ei olekaan mainittu kaikkia vuosiluokkia, erityistä, kaikkien vuosiluokkien erityistä tukea tarvitsevia lapsia, kuuluvat he luonnollisestikin tähän kokonaisuuteen. Mutta tämä aloite keskittyy aamu- ja iltapäivätoiminnan laajentamiseen. Onnelliset lapset, nuoret ja perheet ovat kaupunkimme tärkein voimavara. Koululaiset, jotka viettävät paljon aikaa omin päin, tuntevat itsensä usein yksinäiseksi ja olonsa turvattomaksi. Tutkimusten mukaan joka viides suomalainen lapsi ja nuori kärsii heidän arkipäivänsä vaikuttavista mielenterveysongelmista. Noin puolet mielenterveysongelmista alkaa jo ennen 14 vuoden ikää. Paikallisesti arvioiden Valkeakosken kaupungin laajasta hyvinvointikertomuksesta ilmenee selkeästi, että kunnassamme 0-17-vuotiaiden ikäluokassa niin lastensuojelun avohuollon kuin huostassa tai kiireellisesti sijoitettuna olleiden asiakkaiden määrä on ollut valtakunnallista ja myös Pirkanmaan keskimääräistä tasoa korkeampi. Lain mukaan kukin kunta Suomessa järjestää ykkös-kakkosluokkalaisten aamu- ja iltapäivätoimintaa resurssiensa mukaan. Pakkoa ei ole. Ruotsissa tämä kaikki on viety astetta pidemmälle. Siellä aamu- ja iltapäivätoimintaa on tarjolla 1-6-luokkalaisille. Jo lähes 85% 6-9-vuotiaista ruotsalaislapsista osallistuu aamu- ja iltapäivätoimintaan, joka on sidottu opetussuunnitelmaan. Siinä painotetaan oppimisen tukemista, uusien asioiden kokeilemista ja sosiaalisia taitoja. Lapsille on mielekästä tekemistä turvallisessa ympäristössä. Toiminnassa korostetaan yhdessäoloa myös luokkahuoneen ulkopuolella. Kännykänkin saa avata vasta kello 16 jälkeen. Kiusaamisen on todettu vähenevän, kun ollaan yhdessä joka päivä. Kokemukset ovat ainakin Ruotsissa olleet niin positiivisia, että toimintamallia haluttaisiin siellä laajentaa opiskelevien ja työssäkäyvien vanhempien lisäksi koskemaan kaikkia perheitä. Aamu- ja iltapäivätoiminnan maksun suuruus perustuu siellä kunkin perheen varallisuuteen. Meilläkin täällä Valkeakoskella on onneksi jo hienosti 1-2-luokkalaisten iltapäivätoiminnan lisäksi tarjolla myös muille koululaisille monipuolisia valinnaisia ja maksuttomia kerhoja, muun muassa harrastava Valkeakoskikerhojen puitteissa useampana päivänä viikossa. Käytännössä tätä toimintamallia siis meilläkin jo pitkälti toteutetaan. Parantamisen varaa kuitenkin on. Tilat ovat kouluissa valmiina. Toiminnan laajentaminen koskemaan jatkossa niin aamu- kuin iltapäivätoimintaa ja niiden osalta kaikkia 1-2-luokkalaisia on toki silti kaupungilta taloudellinen satsaus. Syrjäytyneen lapsen tai nuoren tapauksessa on hintalappu kuitenkin moninkertainen. Toimintamallin etuja. 1. Toimintamalli tukisi monella tapaa lapsiperheiden jaksamista arjessa. Kotiin tultaessa lapsilla olisi ainakin osa harrastuksista harrastettu. Ideaali tilanne olisi, jos vielä läksytkin olisi tehty. Vanhempien työpäivän jälkeen perheille jäisi näin enemmän yhteistä aikaa. Aamu- ja iltapäivätoiminta on usein myös edellytys sille, että pienten lasten huoltajat voivat työskennellä kokoaikaisesti. Lapsilla olisi tasapuolinen mahdollisuus kokeilla erilaisia harrastuksia. 3. Kaikki tietäisivät, missä lapset ovat ja mitä he päivän aikana tekevät. 4. Syrjäytymisriski pienenisi ja koulukiusaaminen vähenisi, kun vietetään enemmän aikaa yhdessä. 5. Toimintamalli tukisi myös oppimista ja sosiaalisten taitojen kehittymistä. 6. Mobiililaitteilla käytetty aika vähenisi, kun lapsilla olisi muuta mielekästä tekemistä päivän aikana. 7.
Valkeakoski saisi positiivista medianäkyvyyttä. 8. Toimintamallilla olisi todennäköisesti myönteinen vaikutus myös muuttoliikkeeseen. Ja siteeraan tässä lopuksi vielä Lastensuojelun keskusliiton Anna ääni lapselle -kampanjan toimijoita. Mitä viisaammin kunta huolehtii lapsista nyt, sitä valoisampi on sen tulevaisuus ja sitä vähemmän se maksaa myöhemmin korjaavina toimina. Olkaamme mekin Valkeakoskella osaltamme tekemässä Suomesta maailman paras maa olla lapsi. Ja me allekirjoittaneet esitämme koululaisten aamu- ja iltapäivätoiminnan laajentamista koskemaan ensi syyslukukauden alusta lähtien kaikkia kuntamme 1-2 luokkalaisia. Valkeakoskella tänä päivänä ja aloitteessa on riittävä määrä allekirjoituksia. Kiitos. Avaan lähetekeskustelun. Sari Pullasavolainen. Arvoisa puheenjohtaja, näin sosiaali- ja terveyslautakunnan puheenjohtajana ilahduttaa aina, että nähdään se, että siellä lasten normaaleissa ympäristöissä sinne satsataan, koska se on sitä mahdollisimman vähän euroja kuluttavaa. Niin kuin valtuutettu Eerola Nieminenkin tuossa mainitsi. Tämä ei ole ainoastaan lasten hyvinvointia, vaan tämä on kokonaisvaltaisesti myös perheiden hyvinvointia tukevaa. Ja tämä on sitä mielenterveyttä. Ja se, että täällä aika tarkkaan nyt vahditaan sitä, että mihin meillä on euroja. Mutta kaikki, mitkä tulee sinne kasvatus- ja hyvinvointilautakunnan alle tai kasvatus- ja hyvinvointikeskuksen alle, niin ne on aika pitkälti virtaviivaisesti pois sitten sosiaali- ja terveyslautakunnan. Että jos nyt arvon valtuutetut tulette tekemään tämmöistä hyvinvointia ja matalan kynnyksen ja ennaltaehkäiseviä aloitteita, niin mielelläni laitan kyllä nimen niihin. Että olisiko tässä nyt uudenlainen suunta tulossa Valkeakoskelle? Jari Ook. Äimisen tärkeä juttu ja aloite. Lisäisi varmasti niin kuin lasten yhdenvertaisuutta, tasa-arvoisuutta ja perheiden hyvinvointia, niin kuin täällä on tullut esille. Toki kustannuksia tulee väistämättä, minkä verran, mutta sitten tavallaan lautakunnan laskeskelu. Ja kun verrataan, että kun täällä on yksi puolueella tuolla lasten ruokailusta sitten täällä, niin jos pitää valita tai tämmöistä rahaa sitten ruokaa tai tämmöisen, tämä ja en lähtisi tuomaan sinusta minkään pedagogisen se koulupäivä ja enemmänkin yhdessä olla ja just niitä harrastuksia. Sitten jos lapsi tulee kotia tämmöisen jälkeen, niin harrastuksen toinen, missä hän on, niin on vain jälkeen valtavan hienoa vapaa-aikaa ja perheen yhdessä. Yhteistyössä yhdistysten ja teollinen ja harrastustoimijoiden kanssa, niin tätä harrastuksesta lähtee vielä. Kiitos. Niina Nieminen. Kiitos puheenjohtaja. Ihan mielenkiinnosta, että miten tämä ero on niin kuin seurakunnan tarjoamasta iltapäivätoiminnasta, koska niin. Ja sitten noista koulujen tarjoamista kerhoista. Oma lapseni ei edes pääse niihin kerhoihin, koska koulumatkat vie kaikki ajat, kun hän kulkee tuosta Sorilasta Roukkoon. Kiitos. Veera Kiretti. Kiitos, jotain sekoin ehkä mikinkaan tai sitten järjestelmä, mutta luultavasti mä niin kuin joka kokous ehkä tällä valtuustokaudella musta tuntuu, että mä sekoin näiden kautta. Niin tuohon siis nopea vastaus, että siis seurakunta ei tarjoa aamupäivä tällä hetkellä aamuisin, ei siis saa, mitään kakkosluokkaisetkaan kaikki eivät saa siis tällä hetkellä iltapäiväkerhoa. Mutta siis loistava aloite ja korostaisin sitä, vaikka se jonain kohtana olikin, mutta niin kuin mekin ollaan siellä meidän ekassa koulutuksessakin ja muutenkin semmoinen tahtotila ollut, että lisää asukkaita Valkeakoskelle ja vaikka me kuinka haluttaisiin omavaraisiksi, niin jokaiselle muuttajalle me emme työpaikkaa pysty tarjoamaan Valkeakoskelta, vaan joidenkin on pakko käydä muuallakin töissä, niin silloin on erittäin tärkeää se, että onko niille pienille lapsille
kun ne miettii sitä asuinpaikkaa. Niin se, että meidän naapurikunnat tarjoaa sekä aamulla että iltapäivällä niille pienille lapsille hoitoa ja me emme, niin se painaa kyllä vaakakupissa todella paljon, että ne eurot, mitä tähän tulee, niin ne voi tulla takaisinpäin kyllä sitten toisesta suunnasta. Ja sitten esimerkiksi naapurikunnissa on erilaisia malleja, sitten kun tätä valmistellaan, niin toivottavasti sieltä vähän katsellaan, että miten on, mutta esimerkiksi meillä on koulussa tällä hetkellä jo ohjaajia vajaa tunnella niin sanotusti, eikä ohjaajia, jotka tekee 25 tuntia vaikka viikko, niin siitä saataisiin täysaikaisia työntekijöitä sillä, että tämä myös tämä APIP-toiminta esimerkkinä siis vaan, että semmoisia malleja tuosta Pirkanmaalta muualta löytyy, sillä me saadaan myös osaavaa henkilöstöä pidettyä täällä, kun me pystytään tarjoamaan matalapalkka henkilöstölle myös enemmän työtunteja, vaikuttaa jo ratkaisevasti siihen tilipussiin. Mutta loistava aloite ja toivottavasti menee valmisteluun tai valmistelun kautta tulee sitten meille päätettäväksi. Ja talousarviokokouksessa toivottavasti tähän palaamme heti jo marraskuussa. Päätän keskustelun. Valtuusto aloite Teuvo Nieminen. Arvoisa puheenjohtaja, täällä on tehty tänään jo kaksi ikään kuin lapsiin kohdistuvaa aloitetta, niin tehdään nyt kolmaskin vielä. Valtuustoaloite. Pienten lasten perheiltä on tullut viestejä siitä, että olisi hienoa, jos olisi aidattu alue, jossa voisi vapaasti olla lasten kanssa. Ei tarvitse pelätä autoja eikä muita tiellä liikkuvia. Pikkulapsilla on taipumus kirmaista kesken leikkien eri suuntiin ja aina valpas vanhempien silmäkään ei riitä varmistamaan lapsen turvallisuutta. Pikkulapsissa on myös erityislapsia, joiden hoiva ja ulkoiluttaminen vaatii erityistä huolta. Päiväkotien pihat ovat päivisin omassa käytössä, joten toisenlainen vaihtoehto olisi hyvä saada. Lapsista ja lapsiperheistä välittäminen on yksi tapa kertoa muillekin, että kaupunki välittää aidosti lapsiperheiden asioista ja toiveista. Yksi mahdollisuus olisi laajentaa liikennepuiston aluetta ja aidata alue kokonaan. Aitauksen myötä alueen väärinkäyttöäkin voitaisiin ehkäistä. Aloite allekirjoittanut esittää, että selvitetään mahdollisuus rakentaa edellä kerrottu aidattu leikkipaikka lapsille ja lapsiperheille. Avaa lähetekeskustelun. Sari Pullasavolainen. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos. Meillähän on päivähoitoyksiköt, eli ne on aidattuja, että sinne on jokainen vapaa menee lapsensa kanssa, kun päivähoitoyksikkö on suljettuna ja siellä ei ole päivähoidon lapsia. Että sinänsä meillä on jo Valkeakoskella hyvinkin kattavasti ja siellä on vielä näitä leikkivälineitä, mitkä on EU-turvallisia. Päätän keskustelun. Onko vielä valtuustoaloitteet? Kiitoksia. Päätän kokouksen.